Miksi kaikki tämä vaiva? Miksi kaikki tämä säälimätön työ? Miksi kaikki tämä ahdistus ja huoli? Miksi? Useimmat ajattelevat, että me teollisuusmiehet olemme kovia ja kylmiä, viekkaita ja sulkeutuneita ihmisiä, joilla ei ole muuta iloa kuin kuulla kullan kilinä ja nähdä ihmisten tanssivan kultaisen vasikan ympärillä. Ei se ole niin. Jos tietäisitte, miten tämä maailma tuntuu kurjalta, kun ei ole isää, jonka puoleen voisi kääntyä kysymään neuvoa. Minun mielestäni olen kadottanut kaiken maallisen onneni, kun olen kadottanut oman isäni. Saattaa tuntua, että näen tilanteen liian synkkänä, mutta ei ole ihme, että sitä tulee jokseenkin pessimistiseksi kaikista vaikeuksista, joita vastaan on joutunut taistelemaan. Meidän pitää oppia vaihtamaan ajatuksemme suomen kielellä. Muista, että meillä aviopuolisoina on suuri yhteiskunnallinen merkitys taistellessamme isänmaamme yhteishyvän puolesta. Olemme siltä paljon saaneet, olemme sille myös suuren kiitollisuuden velassa. Kun viime matkallani Varkauteen olin läsnä paperikonetta käynnistettäessä ja näin tämän valtavan rakennuksen, joka oli arkkitehtuuriltaan kaunis ja jonka koneet olivat uudenaikaisia ja laitteet monimutkaisia, sydämeni löi ilosta ja ylpeydestä. Se on majesteetillinen hetki. Tunsin itseni riemuitsevan iloiseksi nähdessäni tämän pitkäaikaisen unelmani toteutuneena. Emme me teollisuusmiehet koe iloa koron keräämisestä korolle tai kultakasojen kasvamisen katselemisesta, vaan sisin ja suurin ilomme on saada työskennellä ja luoda jotain uutta, jotain suurempaa ja parempaa, sekä maan että ihmisten hyödyksi.